Minä olen maahanmuuttaja-äiti, joka tuli Suomeen Turkista vuonna 2019. Ja olen 33-vuotias ja kun asuin Turkista, työskentelin maahanmuuttoasiantuntijana. Mutta minun MLL-tarinani alkoi poikani syntymän jälkeen, eli vuonna 2021. Silloin oli pandemiakausi ja minulla oli vaikea raskaus. Vaikka halusin normaalin synnytyksen, minun piti tehdä keisarileikkaus. Ja poikani syntymän jälkeen poikani ei imettänyt 40 päivää ja olimme aina yksin kotona. Mieheni oli sekä töistä että opiskelemassa, siksi koin synnytyksen jälkeistä masennusta. Aloitin tapaamisen neuvolan psykiatrinen sairaanhoitajan kanssa. Kuulin siellä ensimmäistä kertaa perhekahvila nimistä tapahtumista. Sain tietää, että perhekahvila on torstai-iltaisin hyvin lähellä kotiani, eli kerhossa vastapäätä olevan kerrostalon alla. Poikani oli 6 kuukautta vanha. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun uskalsin käydä tässä kahvilassa. Kun menin perheen kahvilaan, siellä oli 4 äitiä ja vauvaa. Vauvat leikkivät lattialla ja äidit juttelivat. Astuin sisään innoissani, mutta kukaan ei sanonut tervetuloa. En tiedä, oliko tässä perhekahvilassa vapaaehtoista ketään. En tiedä, kumpi heistä oli MLLin vapaaehtoinen. He jatkoivat juttelua, kuin en olisi koskaan tullut. Istuin siellä vauvani kanssani noin tunnin. Itse asiassa haluaisin lähteä sieltä aikaisemmin, mutta en tiennyt mitä tehdä. Menin sinne tuntemaan oloni paremmaksi, mutta muistan palattuani kotiin erittäin huonolla ololla. En koskaan palannut siihen perhekahvilaan enää. En ymmärtänyt mitä perhekahvila on, en tiennyt mitä MLL on. Tämä kokemus vähensi rohkeuttani osallistua sosiaaliseen elämään, mutta kuulin ystävältäni ystäväksi maahanmuuttaja-äidille projektista. Hain tähän projektiin, kun poikani oli täyttämässä vuoden. En vieläkään tiennyt, mikä MLL on. Tuolloin projektin koordinaattori oli Heidi Karvonen. Hän soitti mulle ja sanoi, että he löysivät ystävän ja haluaisivat esitellä meidät. Silloin vierailin perhetalossa ensimmäistä kertaa. Heidi tavoitti minut tervetulleeksi erittäin ystävällisesti. Sitten Mari, joka on ensimmäinen suomalainen ystäväni, tuli. Mari oli hyvin värikäs ja ystävällinen ihminen. Kun tapasimme, Marin pikkupoika oli vasta 1,5 vuotta. Mari oli vanhempien vapaalla, kuten minä. Sitten hän kutsui minut ensimmäistä kertaa Skansin kauppakeskuksen Sakapeli-nimisten paikkaan. Lähtin innolla ja pienellä pelolla. Kuitenkin kun astuin Skapeliin, Mari tervehti minua monien suomalaisten äitien ja vauvojen joukossa ja hymyilleen. Ja se oli niin helpotus, kun sinulla on ystävä siellä, et tunne olevansa vieras siinä ympäristössä. Minulla oli vaikeuksia puhua suomea, mutta Mari oli aina rohkeiseva. Osallistuimme Marin kanssa useisiin äitien ja vauvan tapahtumiin. Haluan esimerkiksi puhua mielenkiintoista asiasta. Turkista laajalti käytetty sosiaalinen media ovat Instagram ja Twitter. Emme juurikaan käytä Facebookia. Marilta opin kuitenkin, kuinka laajasti Facebook on Suomessa käytöstä. Hän näyttyi mulle, kuinka voin seurata Turun tapahtumia. Marin kanssa sain tietää ensimmäistä kertaa, että Turun pääkirjastossa on vauva-alue. Opin Marilta monia paikkoja, joista voisin mennä vauvani kanssa seurustella ja harjoitella suomen puhumista. Kun olin ensimmäistä kertaa ostamasta haalareita pojalleni, näin kuinka monta tyyppejä haalareita oli, enkä tiennyt kumpi oli mihinkin. Ja Mari opetti mulle kaikki haalarit. Mielestäni Marin kaltainen ystävä on helpoin tapa integroitua maahan.
Kävin esimerkiksi Marin kanssa ensimmäistä kertaa katsomassa jääkiekko-otteluun. Katsoin ensimmäisen teatteriesityksen Suomessa Marin kanssa Emelelin ansiosta. Nyt minut tunnetaan kulttuurioppaana maahanmuuttoystävieni keskuudessa, koska jaan kaikki Marilta ja Emeliltä oppimani tiedot ja toiminnot ystävälleni ja yritän rohkeista heitäkin. Tämän jälkeen tapasin Elisabellen. Hän oli aina rohkeisava mentor mulle. Vuosi sitten en uskaltanut puhua suomea kenenkään kanssa, mutta Marin ystävyys, Elisabellen mentorointi ja Emelelin tuki rohkeisavat minua hakemaan Emelel vapaaehtoiseksi. Ja jännittävällä tavalla minut kutsuttiin vapaaehtoiseksi ensimmäistä kertaa perhekahvilaan, jossa olin aiemmin palannut pahalla muistolla. Vuoden ajan, vaikka joskus kamppailin kieliongelmien kanssa, toimin perhekahvilassa vapaaehtoisena ja järjestimme lähes joka viikko upeita tapahtumia. Perhekahvilaan tuli maahanmuuttajia ja suomalaisia perheitä. Meistä tuli hyvin monikulttuurinen perhekahvila. Sitten Elisabelle kertoi mulle naapuritoiminnasta. Tämä projekti kuulosti todella mahtavalta. Se innosti minua paljon. Nyt työskentelen naapuritoiminnan vapaaehtoisena ja minulla on mahtava vapaaehtoistiimi naapureistani. Järjestämme yhdessä hienoja tapahtumia ja ajan myötä tiedän, että voimme järjestää vieläkin parempia. On ylpeyttä edistää naapuruussuhteiden vahvistumista ja monokulttuurista Suomea siellä, missä asun. Kiitos ensisijaisesti Mannerheimin lastensuojeluliitolle, Ystäväksi maahanmuuttaja-äidille projektin ja naapuritoiminnan koordinaattoreille ja vapaaehtoisille. Eniten kiitän kuitenkin Maria ja Elisabellea, jotka aina ovat olleet elämästäni arvokkaimpia. Ja onneksi olkoon Mannerheimin lastensuojeluliitto.